Nos Halodi on allekirjoitettu loppukauden kestävän sopimuksen PK35 Vantaan kanssa. Mitkä sun tuoreimmat fiilikset sopimuksen allekirjoittamisen jälkeen? Ihan hyvät fiilikset, hyvät on fiilikset. Pääsee takas pelikentille. Ja tässä on pian vähän niin vaikea talve ja tai mielenkiintoinen talve. Nyt on hyvä, että saa pienen rauhan pääsee tässä keskittyä pelaamiseen. Kahtena päivänä ollut täällä mukana ihmettelemässä meininkiä, niin miltä tämä touhu on näyttänyt? Tässä on tapahtunut vaikka mitä. Mä en tiedä itse oikein tarkkaan, mitä on tapahtunut, eikä se ole mua silleen kiinnostaa. Mä oon enemmän kiinnostunut, mitä tästä eteenpäin tehdään asiat. Ja ihan hyvä tatun. Ja hyvä meininki kopissa on ollut mun mielestä ja hyvin jatkottanut vastaan. Varmaan näitä punamustien kannattajia kiinnostaa, että millaisen pelaajan toi joukkue saatu nyt takalinjoille. Hyvä jätkä ainakin. No ei, siis hyvä puolustaja. Ja semmoisen kantaa kaiken itsestä ainakin. Laitteen liikkoa joukkueita ja yhteisen tavoitteen puolesta.